Puhdas vesi ja sen terveysvaikutusten merkitys ovat meille kaikille elämää ylläpitävä, välttämätön resurssi. Suomessa puhdasta vettä on tarjolla kaikille. Siksi ei aina muisteta, kuinka perustavaa laatua oleva palvelu, toimiva vesihuolto oikeastaan onkaan. Jyväskylän seudun Nenäinniemen puhdistamon päätehtävä on tietenkin puhdistaa tämän Jyväskylän kaupungin jätevedet, mutta myöskin ympäröivien kuntien Uurainen, Laukaa, Muurame jätevedet. Ja koko maakunnan mittakaavasta katsottuna, niin tämähän on tosi merkittävä puhdistamo, että Nenäinniemessä käsitellään noin 70% koko maakunnan, koko Keski-Suomen jätevesistä. Meillähän on tietysti ensisijainen tavoite käsitellä jätevesi mahdollisimman hyvin ja siihen on tällä hetkellä hyvin päästykin, että tällä hetkellä jätevettä ei paljon tehokkaammin pysty käsittelemään kuin mitä me tehdään. 1800-luvun lopulla silloinen agraariyhteiskunta alkoi ripeästi teollistua. Siirryttiin yhä enemmän asumaan kaupunkeihin ja taajamiin. Väestöpohjan tihentyessä puhtaan veden saatavuus ja riittävyys heikkeli. Kasvavan ja teollistuvan Jyväskylän ensimmäistä viemäriverkostoa alettiin rakentaa 1900-luvun alussa. Kaikki jätevesi laskettiin kuitenkin sellaisenaan ja vielä kymmeniä vuosia suoraan alapuoliseen vesistöön. Miten siellä Jyväskylässä on jätevesiongelmat hoidettu? Toistaiseksi ei ole mitään erityistoimenpiteitä siihen käytetty, vaan kaupunkialue on kokonaisuudessaan viemäriverkolla varustettu ja viemärivedet johdetaan Jyväskylän edustalla olevaan Jyväsjärveen ja sitä edelleen Päijänteeseen. 60-luvulla voimaan tullut vesilaki käynnisti myös Jyväskylässä keskuspuhdistamon suunnittelun. Aikaisemmin esillä oli jätevesipulmaan myös mielikuvituksellisia vaihtoehtoja. Täällä pohditaan jättiläistunnelia koko Keski-Suomen puuteollisuutta varten, joka menisi jonnekin Itämereen. Kesäkuun alussa 1971 perustettu Jyväskylän seudun jätevedenpuhdistamo Oy tarttui toimeen rivakasti, sillä jo lokakuussa käynnistyivät rakennustyöt Kuokkalan Nenäinniemessä entisellä Åmannin tilan pellolla. Jätevedenpuhdistamo yleensäkin, niin sen tärkein tehtävä on olla vesiensuojelulaitos. Jos sitä ei olisi, niin kaikki vesistöt olisivat saastuneet. Ei pystyttäisi uimaan, käyttää virkistyskäyttöön vesistöjä, kalat kärsisivät. Jätevedestähän puhdistetaan niin kuin haitta-aineita, mitä ei sinne vesistöön kuulu. Ja sitä määrittelee ympäristönsuojelulaki, mutta myös EU-lainsäädäntö, että mitä ja millä tasolla niitä pitää puhdistaa. Nenäinniemen puhdistamo käynnistyi syksyllä 1973. Aluksi se oli yksinkertainen, niin kutsuttu mekaanis-kemiallinen laitos, joka ei vielä tuolloin sisältänyt biologista osaa. Prosessi käsitti välppäyksen, selkeytyksen sekä hiekan erotuksen ja kalkkisaostuksen. Pian kuitenkin laitoksen toiminnassa ilmeni vikoja ja puutteita. Tämä käynnisti prosessin määrätietoisen kehittämisen sekä toiminnan tehostamisen. Paljon on sittemmin 5 vuosikymmenessä laitoksen toiminta muuttunut ja kehittynyt. Ehdin tosiaan olla siellä 17 vuotta. Aloitin vastavalmistuneena diplomi-insinöörinä, eli suoraan koulun penkiltä. Tulin sitten toimitusjohtajaksi. Paljon yhtiö kehittyi ja sitä kehitettiin ja mun mielestä se oli semmoista positiivista kehitystä, että tosiaan tätä yritysilmettä ja uusi logo ja paljon neuvoteltiin
just teollisuuslaitosten kanssa ja sitten tuli uusia osakkaita, 2 kuntaakin siinä aikana, Laukaa ja Muurame tuli mukaan yhtiön toimintaan. No prosessiautomaatio muistaakseni uusittiin tosiaan tämän 17 vuoden aikana pariinkin otteeseen aivan täysin ja nehän on tosi isoja prosesseja ja projekteja. Kun tehdään isompia hankintoja ja isompia muutoksia tähän itse prosessiin, konsultti tekee siitä semmoisen selvityksen ja käsittelee mahdollisia useampia vaihtoehtoja. Ja sitten kun ne selvitykset on tiedossa, niiden perusteella sitten myöskin hallitus tekee sitten sen lopullisen hyväksynnän. Tehty joka vuosi erilaisia investointeja täällä, jossa pystytään paremmin saamaan puhtaaksi tuo vesi tuonne Päijänteeseen. Siitä tietysti hatunnosto Jyväskylän kaupungille ja meidän oman firman hallitukselle, että ne on suhtautunut myötämielisesti tähän rakentamiseen. Tämä on semmoinen kehittyvä ala, että tässä ei valmista tule koskaan, että aina pitää 2-3 vuoden päästä jotain muutosta pitää tehdä. Me on tässä tehty melkeinpä viimeisen 10 vuoden aikana saneeraus, laajennus ja muutos, investointeja. Meillä alkaa olla kaikki nämä käsittelyprosessit aika hyvin läpikäytyjä. Erittäin hyvässä iskussa. Kaikista tärkeä on kuitenkin henkilökunta. Pitää olla tosi osaava, ammattitaitoinen, asialle omistautunut henkilökunta, mikä on sitten perehtynyt tähän toimintaan ja pystyy koko ajan kehittämään sitä eteenpäin. Että ilman sitä hyvää henkilökuntaa, niin ei näistä vempeleistä mitään hyötyä ole. Silloin kun tulin vuonna 1982, kirjoituskone oli manuaalinen ja edellisessä työpaikassa oli ollut jo sähkökirjoituskone ja esitin täälläkin, että olisiko mahdollista hankkia sellainen kirjoituskone, jossa oli sellainen pallopää, joka sitten sieltä tuli niitä kirjaimia. Toimitusjohtajakin siitä sitten innostui, että no sehän olisi kiva. Sitten hän esitti hallituksessa, että voitaisiko hankkia tämmöinen kirjoituskone, mutta hallitus siinä vaiheessa tyrmäsi sen sitten. Myöhemmin kyllä saatiin jokunen vuosi sinne meni, mutta ei kylläkään IBM. Lietteen kuljetus ja poisvieminen oli aika iso riesa. Lietettä kerättiin tänne ja sitten kaivinkoneella sitä sekoitettiin ja meillähän oli suotopuristimet alussa täällä, jotka teki tämmöisiä suotolevyjä. Ja ne levyt kuljetettiin traktorilla sitten tuonne perälle. Ja sitten piti käydä kippaamassa siihen, niin muutaman kerran kai vähän aika syvällekin vajosi se traktori. Siihen sekoitettiin tietysti sitten haketta ja muuta, että se saatiin kompostoitumaan. Ja sitten kun se oli aikansa seisonut vuoden 2, niin sitten sitä kuljetettiin sieltä viherrakentamiseen ja muuhun. 1987 niin silloin alkoi tuo mädätys, niin sen jälkeenhän se mädätettyä lietettä ruvettiin linkoomaan. Ja se oli ihan erilaista, se hajuhaitta hävisi. Eihän kotonakin saattoi vielä, ei voinut edes samoilla vehkeillä mennä edes ajatellakaan, kun sillä tuli jo sanomista. Lievestuoreella oli tämmöinen lipeä lampi, niin se 2 kesänä, ensimmäisenä kesänä kun siellä aloittelin töitä, niin pumpattiin meidän puhdistamon kautta Päijänteeseen sitten. Silloinhan ne rakensi ne putket sieltä tänne ja ongelmia oli vähän, että siinä saattoi olla vähän, että biologisella ei pöpöt oikein pysynyt hengissä, että nousi jalat taivasta kohti. Niin jos hyviä puolia hakee, niin silloin oli kyllä paikat aika puhtaana sitten, putkistot ja muut, niin ei sinne kertynyt mitään. Näitähän kyselyjä paljon tuli aina siitä, että kellä oli mennyt vihkisormusta ja perintökalleuksia on puhunut vessanpönttöjä. Kyllä niitä tekohampaitakin soiteltiin sitten. Kyllä niitä tuolta löytyi aina, mutta kyllä ne yleensä tahtoi hajota, mutta kyllä niitä sormuksia ja noita saattoi löytyä joskus. Rakennettiin uusi alue, asuinalue siihen hyvin lähelle jätevedenpuhdistamoa ja asukkaat oli huolestuneita siitä, minkälaista se veden laatu on, mitä sinne Päijänteeseen johdetaan. Siitä sitten aika mittavat vuosia kestänyt keskustelu
keskustelu sitten lähti eteenpäin ja sitä tutkittiin hyvin paljon asiaa, onko siinä mikrobeja, jotka on tämmöisiä taudinaiheuttajia ja niitä, ja tehtiin hyvin paljon selvityksiä ja investointia ja ympäristölupa sitten muuttuikin sen myötä sitten. Yhtiössä pyrittiin siihen, että todella sitten ei niin kuin salailla mietitään, mitä tälle asialle voitaisiin tehdä. Olikohan mulla toinen päivystys silloin 2011 vuonna. Oli sunnuntai-aamuna 6 alkoi tulemaan tekstiviestiä. Niitä tuli yli 600 kappaletta puhelimeen. Niin silloin mä ajattelin, että johan on tullut varmaan nyt hommaan lähettyä. Että tuossa oli tuossa läheisellä leipomolla jonkinlainen tulipalo ollut ja siinä se aiheutti sähkökatkon tänne laitokselle. Ja se tuli sitä myötä sitten, kun nämä kaikki laitteet meni sähköttömäksi hetkeksi aikaa ja siitä tulee sitten rimpsu niitä hälytyksiä. Silloin 80-luvun loppupuolella niin varsinkin mittalaitepuoli oli todellakin niin kuin vasta lapsen kengissä, että sitten 90-luvulle tultaessa ja 2000-luvulle tultaessa niin on kehittynyt suunnattomasti tämä elektroniikan hyväksikäyttö laitoksella ja automatiikka, joka sitten on myöskin tehnyt sen, että laitos on joskus toiminut 3 vuorossa, sitten se on toiminut 2 vuorossa ja nyt sitten toimitaan pelkässä päivävuorossa ja viikonloppuisin on täysin päivystyksen varassa, ettei ole ollenkaan miehitystä täällä. Ja kaiken tämän niin kuin oikeastaan on saanut aikaiseksi tämä teknologian kehittyminen ja automaation uudistuminen. Monia työtehtäviä on jäänyt pois ja valvontahommat tehdään sähköisesti. Jyväskylän futsari on ollut myöskin tämmöinen edelläkävijä. Tämä tämmöinen tertiärikäsittely, kalvopuhdistussysteemi, se on niin kuin ensimmäinen Suomessa, joka niin kuin on parantanut sitten näitä puhdistuskäsittelyarvoja. Samassa yhteydessä Nenänniemen puhdistamolla otettiin käyttöön myös tällainen jäteveden hygienisointi. Sieltä poistetaan sillä UV-käsittelyllä patogeenit, eli mikrobit, mitkä sitten saattaisi aiheuttaa sairastumisia. Tärkein tehtävä on se, että saadaan jätevesi puhdistettua ja saadaan lupaehtojen puitteissa se tuonne Päijänteeseen. No nimenomaan tässä Nenänniemen tapauksessa on valvontaviranomaisena ollut tosi ilahtunut siitä, että he suhtautuvat näihin mahdollisesti tuleviin tiukennuksiin, mitä uusi jätevesidirektiivi tuo mukanaan, niin vähän niin kuin etupainotteisesti. Selvittävät tekevät omia selvityksiään asioista, mitä ei vielä ympäristölupaa määrää tehtäväksi. Haluavat olla myöskin kehittämässä sitä puhdistustoimintaa. Jyväskylän seudun puhdistamo Oy. Vireä 50, mutta moderni toimija. Se jatkaa vastuullista työtään alueen vesistö- ja terveysvaikutusten yhä paremman hoitamisen ja luonnon hyvinvoinnin puolesta.